Tervetuloa Hanna Lehtinen. Kiitoksia. Sä toimit Suomen edustajana ja suurlähettiläänä Brysselissä kokoontuvassa poliittisten ja turvallisuusasioiden komiteassa. Mitä sun tehtävän kuvaan kuuluu? No, meidän kaikkien EU-edustuston virkamiesten perustehtävä on tietysti esittää Suomen kantoja näissä meidän omissa komiteoissamme ja työryhmissä, mutta sen lisäksi tietysti tämä laajempi tehtävä on yrittää edistää EUn yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa omalta osaltamme. No, miksi on ensiarvoisen tärkeää, että EUlla on yhteinen näkemys ulko- ja turvallisuuspolitiikasta? Joku viisas on sanonut, että Euroopassa on kahdenlaisia valtioita. On niitä, jotka tietävät, että ne ovat pieniä, ja sitten ovat niitä, jotka eivät vielä ole huomanneet sitä. Että tavallaan EUta voi kuvata tämmöisenä muskettisoturiyhteisönä, että yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. Ja tämä tietysti luo turvallisuutta. No, jos me ajatellaan Suomea toimena näissä EU-pöydissä, niin miten me ollaan ulko- ja turvallisuuspolitiikan saralla profiloiduttu? No, me ollaan johdonmukaisesti meidän jäsenyytemme alusta asti yritetty edistää tätä yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan kehittämistä sekä päätöksentekomekanismeja että vahvoja instituutioita. No, mitkä ovat vaikka muutama keskeinen ajankohtainen teema tällä sektorilla juuri nyt? No, tällä hetkellä tietysti Brysselissä on meneillään tämän vallanvaihto, uusi komissio, uusi korkea edustaja ovat tarttumassa tehtäviinsä vuodenvaihteessa ja tällä hetkellä käydään juuri erittäin niin kuin tiivistä keskustelua siitä, että miten tätä meidän yhteistä päätöksentekoa voisi vielä tehostaa. Erinomaista. Kiitos sulle paljon.